Hei vaan kaikille taas! Täällä Chocoboitten kanssa vähän rentoutumassa ennen kuin matka jatkuu. Eli tuossa offscreen mä kävin selailemassa tätä aluetta, kävin tsekkaamassa kaikki ne tornit sun muut. Ihan tuolla tuonne en mennyt katsomaan. Siellä ei ollut mitään markkereita ja se oli sen verran hieno alue, että sinne ehkä menee jossain sidequestissa myöhemmin. Myöskin täällä oli portti, mistä ei päästetty vielä sisään, niin näitä juttuja täällä jo hoidettu ja täällä oli kanssa siistin näköinen alue, minne varmastikin mennään myöhemmin, niin en tutkinut ihan kaikkea tässä offscreen. Myöskin tuli hommattua nyt se Titan ja Phoenix. Mä näytän ne tappelut nyt. Kokeillaas vaikka tää Moderately Weaker. Cloudy. Vaikkapa Barretti ja Red. Okei. No niin, Rumilus, let's go. Oho, wow. KSS. Stonega. Joo, toi kuulostaa kipeältä. Okei, Wind. Selvä. Exploiting its elemental weakness, blocking or evading certain attacks and counterattacking will pressure it. Destroying its barrier will pressure it for longer than usual. Selkeä. Okei, counterfire. Yeah, oh shit. Hei, kokeillaan nyt. Wow. Okei, toi pressurassa on hyvä. Pystyy vaan paniikkirollaamaan pois. Wind current. Ja oliko meillä... Meillä on aero. Sitä se siihen. Hyvä. Oh, oh. Ai! Ai, hitto, ei hyvä. Okei, Barret, kestäpä nopea Cure Cloudi. Ennaltaehkäistään tätä perkelöitymistä tässä. No on blokattu. Me voitais mennä melkeinpä Vengeance modeen varmaan. Joka oli kolmio. Ja miten oi Stardust Ray? Oh, nice block. Ouch. Okei, joo, no niin, joo. So far so good. Tavan tien tosta vaan. Noin. Cloud. Paskos sitä. Red. Toi. Ja sitten Maximum Fury. Ja ilmasta Braveri. Tekeekö se nyt sen shieldin? Teki. Okei, hetkinen, elikkä meillä on Synergy Ability Savage Assault. Register Limit Levels, joo. Okei, meitä tuhottaa sen kilpi. Get that crap out of here! Tosta, no. Hypätään sitten ilmaa. Tehdään Braveri siihen sen aikikseen. Meillä on summonikin. Miksei? Apataan summonikin mukaan. Chocobo ja Mogle. Ei sitä haittaakaan. Terve! Jeesatkaas vähän. Noni. Nyt me tehdään silleen, että... Ups, hetkinen. Mulla oli tässä joku idea. Tarkoitus oli... Käyttää tosta Cure, antaa se Cloudille. Oh, nice, Chocobo, staggera sen, hyvä. Ja sitten toinen Cure, ready, hyvä. Noni, pojat on taas kunnossa. Nyt se on pressured. Me voidaan vetää siihen taas vaikka Stardust Ray. Ja Cloud. Braveri.
Bang! Näin, hyvä. Ja sitten tehdään se... Meillä ei ole... Wind. Ja vaikka Focus and Thrust. Siitä Staggeri tulille. Kaikki pojat messii pieksämään sitä, hyvä. Wind Current. Bang, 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 bang! Siitä Maximum Fury. Ja Red vaikka heittää Beybladeit siihen. No, okei. Okay. Okei, okay, not too bad, mutta se oli helpotettu versio. Vois kokeilla sitä vaikeinta. Oh no! Woohoo! Bad! Oh my god! Okei, okay, se ei oo mikään vitsi vaikeimmalla. Se todellakin vihas Claudia tossa. No, se oli liki. Muutama leveli ja se varmaan hoituu sitten. Tullaan sitten kokeilemaan uusiksi. Seuraavaksi Phoenix. Keep it together. Here goes. Ready? Phoenix, beautiful. Can you take over my turn? Gotcha. Don't overdo it. Okay. Yeah.
Yes! Noin. Huhhuh. Toi oli kyllä kaikki ihan vaan melkein ajoituksesta kiinni, että saiko Airetillä tehtyä group healin ja milloin ton Shivan summonas. God damn. Sitten tota, en todellakaan edes mene sen kohdalle, että tappele tätä vastaan, kun se on täysissä voimissa. Okei, myöskin materiaat, equipmentit sun muut, niin on, gearia on päivitelty. Myöskin Airithin weapon leveli nousi sen verran, että sillä on nyt kaksi noita weapon skillejä. Mulla on käytössä silleen, että debuffit kestää kauemmin. Sillä on myöskin biora nytte, se pystyy tekemään semmoisen paremman poisonin viholliseen. Ja myöskin HP recoverua on parannettu. Yleisesti on, materiaat on päivittynyt, ollaan saatu uusia. Muun muassa Airithilla on nyt tällaisia kompomaterioita, että Fire and Ice ja Lightning and Wind. Noissa on vaan huomattavasti korkeimmat AP-vaatimukset, mutta sitten kun me saadaan vaan Tifalta tää sen AP-up-materiaa jossain vaiheessa, niin voidaan tykätä se sitten vaikka johonkin tuolla Airithilla. Sillä on myöskin tämmönen aika kova bangle, missä on 4 materiapaikkaa, 2 niistä on vielä kompotettu. Näissä nyt ei ole mitään sen huimempia buildeja vielä myöskin. Itseasiassa hei, mä otin lapulle ylös. Niin me saatiin noista Chadlin jutuista. Mä hoidin kaikki ne Chadlinkin haastetappelut. Niin ollaan saatu First Strike-materiaa, me ollaan saatu Provoke-materiaa, Lightning Wind, Spirit Appia. Meillä tuli myöskin uusi Intteli. Ja se Provoke saattaa mennä jossain vaiheessa tälle Barrettille, koska jos Barrettista voisi tehdä semmosen tankin just, niin se voisi provokkaa vihollista, niin sitten joku muu saa kuukkaa rauhassa, just vaikka joku Airetti-kästäle tai jotain sellaista. Semmosia kivoja on tullut. Tsekataan myöskin tää Intteli, mikä me saatiin. Se on täällä Region Intel, Junon the Fortress City, okei. Okay. Tuossa näkyykin jo saman tien vähän eri kulmasta. Joo, se on selvästikin tommoinen sotilastukikohta. Having conquered the Republic of Junon, Shinra constructed a nigh-impregnable fortress on the coast in the heart of their enemy's former territory. Powered by the world's only underwater Mako reactor and equipped with a colossal cannon capable of firing as far as Wutai. The stronghold resembles a vast battleship, risen from the deep to defend the eastern continent. Junon is a city composed of multiple levels, each of which is lined with uniform buildings that were originally designed to serve the needs of military personnel. After the war with Wutai, some were converted into hotels and retail outlets, and the harbor and airport now see a constant stream of civilian visitors. Military exercises are still conducted frequently, however, and should the need arise, defense countermeasures can be deployed at a moment's notice, transforming the city into a fortress ready to repel would-be invaders. Eli sotilastukikohta käännettynä loistavaksi turistikohteeksi. Jepulis. Tiedättekö, yksi jännä juttu tässä alueessa, niin tätä Chocobo Ranchia lukuun ottamatta, missään täällä ei ole ristin sielua, paitsi ihan tuolla. Siellä portilla, siellä seisoo pari äijää, eli täällä on varmaan joku kaupunki. Tosiaan Moogleen luona tuli kans käytyä. Sieltä sai ostettua lisää noita kirjoja, mitkä antoi sitten näitä skillpointteja. Mä ostin ne kaikki pois sieltä. Partilevelikin on noussut. Ja se oikeastaan siitä. Ja niin, nyt meillä on myöskin potta päässä tällä meidän Chocobolla. Ja se piilottaa noin sen nätit, mukavat, hauskat silmät, mutta on itse asiassa aika kovan näköinen, kun se on tommoinen oikein virallisen sotilaslinnun näköinen. Noniin. Lähdetään nyt vihdoinkin tsekkaamaan, että mitä täällä Junonissa oikein tapahtuu. Oh, kala. Chocobo löysi saman tien jotain. Väärä suunta. Tänne päin. Tällä alueella oli myöskin tullut jo noita random mobeja, näitä semmosia oikein isoja pöllöjä pörrää jossain tuolla. Niin ne osaa olla aika viheliä se, jos niitä antaa tehdä mitä ne haluaa. Nokki sitä! Mikä sieltä löytyy? Oho, 10 Planets Favoria, nice. Hei, mitä nokkimiseen tulee, niin ootas, mä löysin, katsotaan, se on täällä. Joo, täällä. Yhdessä vaiheessa Chocobo kaivoi tämmösen maasta. Play Artsit on Square Enixin tämmönen action figuuri kautta lelu kautta keräiltävä linja, mistä voi ihan oikeasti ostaa erilaisia figuureita sun muita. Tämmönen vaan löytyy tuolta maanalta. Löytäispä itse kiva Play Art Sky-figuureja maasta silleen, että kävelee kaupungilla, että hei, mikäs tässä on? Oho, katso! Harvinainen Play Arts-figuuri Tifasta tai Barrettista tai hemmetti koko konkka ronkka.
Nyt vielä nämä materiaalit kutsuu mua täällä, mä poimin nää tästä. Sen mä ymmärrän, että täällä ei ole ristinsiolo, kun tää on vaan siis kirjaimellisesti raunioita. Niinku miksi kukaan hengaisi täällä. Mutta tuolla oli mestoja, mitkä näytti, että siellä ihan porukka asuisi, mutta ei ketään missään. Se oli aika aavemaista itse asiassa. Jos täällä ei olisi näin älyttömän hyvä taustamusiikki, niin olisi melkein jopa ollut silleen vähän niinku... mystisen pelottavaa. Mutta mitenkäs teillä menee? Meikäläisellä menee ihan hyvin. Tuli käytyä ton kaverin kanssa tänään vetämässä Subway-leipä. Ne on kyllä pirun hyviä, jokseenkin hintavia, mutta myös ihan sairaan täyttäviä. Meinasin lyödä päikkareiksi, kun pääsin himaan, mutta vältin sen. Juomana mulla on pärynämehua. Ja myöskin mä sain vihdoinkin pelattua Controlin kokonaan läpi DLC:ineen ja platinoin sen vielä. Elikkä se on oikeasti pirun hyvä peli. Suosittelen ihan kelle vaan, joka tykkää third person shootereista ja... Little more than an impoverished fishing village. Figures. Shinra's always gotta have someone stomp on. It's their friggin' MO. Joo, Shinra ei suostu katsomaan ketään ylöspäin. Mut niin, Control. Third person shooter Metroidvania, missä on todella kova semmonen SCP Foundation tunnelma ja no, teema ylipäätänsä. Se on tosi vaikea silleen lyhyesti selittää, mutta toi on ehkä paras tapa. Jos ikinä olette miettineet, että hei, Control näyttää kiinnostavalta, pitäisikö kokeilla, niin sehän on PlayStation Plusassa ilmaisena. Todellakin oli vörtti. Mulla meni joku 34 tuntia niinku pelata kaikki läpi siitä ja platinoida koko hoito. En kyllä panisi pahitteeksi tämmösiä maisemia. Mieti, kun täällä asuisi. Niinku joo, okei, tietenkin, jos... No, en ehkä asuisi tässä, koska sä voit joka toinen metri pudota vahingossa ja kuolla tonne kiviin. Mutta tää näkymä... Tietenkin joitakin voisi ahdistaa toi, että joo, tässä on vieressä tommonen aivan valtava saatanan tykki, mikä ampuu jotain 10 metriä halkaiselta olevia granaatteja. Joitakin se voisi vähistää. Ei minua tosin, mä oon niin kova ei. Oho! Wow! Niin, okei. Hetkinen, niin joo, tää on tää perus Shinra juttu, että Midgarissa on se pleitti, siellä ylhäällä asu kaikki niinku nää rikkaat ja hyvät, niinku hyvinvoivat ja... No tää nyt ei sentään näytä ihan slummilta täällä alla, mutta nähtävästi se on joka kerta pakko olla. Aina pitää olla se kellari kanssa siellä ja Battery-folkki on yläkerrassa. Ja nyt tosiaan, koska Control on done, niin mä jossain vaiheessa homman sen Alan Wake 2 ja päästään sitten unable to obtain. God damn, materiaalit taas täynnä. Yhdessä vaiheessa piti craftailla ties mitä kaikkea turhaa, ihan vaan että sai näitä materiaaleja kerättyä taas. Mä tosiaan on craftannut täällä paljon, meidän craftsmanship-leveli on kasissa. Ja täällä on saanut kaikenlaista siistiä tehtyä. Me pystytään myöskin tekemään, oh hei, tän voi tehdä. Barretille tois jopa parempi. Barretilla taitaa olla aika low level juttu. Tehäs toi. Noin. Pystyks mä täällä tekee sitten Enhanced Sailor's Bracelet. Joo. Joo, tehdään tääkin nyt saman tien. Silleen se levu nousee. Käytetään noita matskuja. Voidaanko tehdä kuinka monta potioni? Helvetin monta potioni. No okei, 6. Ei se nyt helvetin monta ollut, mutta saadaan noin Planet's Blessingit tosta pois. Jotakin muuta vielä. Mist Potion? Ah, itse asiassa mä en koskaan muuten edes kattonut, niin mulla on vaan näitä yksi, kun mä vaan craftailin näitä, mutta Mist Potion, onpas ihmeen hiljasta. Mist Potioni on full party hiili. No hitto, kyllähän me näitä nyt tehdään. Tehdään sama. Ai kun niin, tää käyttää sitten potionin. Käyttää aika montakin potionin. Tehdään tosta nyt vaikka 2. Noniin, voidaan varmaan taas keräillä. Tosin tää nyt ei anna uudestaan yrittää niitten keräämistä. Voi ei, nyt ne misset. Hei neiti. One moment. Voi ei jää tiki. Welcome to Under Junon, our sunless oasis. My name is Rhonda. I'm the mayor and sheriff around these parts. Oh, törmätään saman tien isokenkäse. Et sitä kuin, oh my god. No niin, niin kuin sanoin, kiinni jääti. Avalanche, huh? That depends on who's at.
asking? A woman who could turn you in. And be $100,000 richer for it. Okay, mitä sä haluut? You know what they say. Can't take it with you. Ja aidetist yksinään 500 tonnia. Barret lataa jo asetta tuolla. Niin tää muu rupusakki on ihan halpaa paskaa, mutta airihti on 500 tonni. Muista saa 25 tonnia per naama. Sorry, but I call bullshit. Well, I don't think you would, if you knew even half of what my town's been through. You don't like it? Leave. But... Niin vaikka... There's a quiet little inn. Vaikka toi antas noi Shinralle täältä saman tien, niin en kyllä tiedä, paranisko noitten asemat tuolla. Jos niiden asemat nyt edes on huonoja, niin kuin joo, Shinran auringon tiellä. Turkkeja. Shit. They made a beeline right for the elevator. Now we're talking. Mitä Barret miettii? Think about it. In case it isn't obvious. Upstairs? Is Shinra turf, and the same goes for the elevator as well. Don't ask me what, but the company's got something big planned up there, and security is tight. Astetta kovempi sotilasharjoitus. And there will be consequences. Okei, pidetään matalaa profiilia. Barret, laita lasit päähän. Ja laita se ase piilo, pidä vaikka selän takana. Saattaa vetää vähän huomiota. Onko sulla mitään muuta? Behave yourselves now. Mä vannon, lupaan. Me ei tehdä mitään pahaa. Ei näytä kyllä mitenkään rupuselta paikalta itse asiassa. Suoraa auringonpaistetta ne ei saa, mutta ei tää nyt niinku kovin pimeäkään ole. Tosi hurmaavan näköi paikka. Just tälle, että katto on siis ihan silkkaa tämmöstä teknologiaa, tää ympäristö muutenkin, mutta mökit on sitten tällaisia... Tai talot. Talot on tällaisia... Niinku muistuttaa jotain eurooppalaista kylää. Don't care what she said. There's gotta be black robes around here somewhere. So how are we gonna find them? That would depend on where they are headed. Ei ne kyllä koskaan pysy oikein piilossa. There are only two ways off this continent. By sea or by air. Right. Might want to ask around town then. Locals will know routes not on the map. May have even seen stragglers pass through. Or got boats for rent or something. How about we meet at the inn when we're done? Sounds good. And remember, low profile. Kaikki menee kyykyssä täällä. Kaikki menee yhtä kyykyssä kuin Red. Okei, no nyt päästään tutkimaan tätä kaupunkia. Pitää tietenkin käydä asekauppiailla sitten saman tien. Hei, mä en muuta... Snapsi on tossa eessä. Just älysin, että mä laittanut Barretille vielä sitä uutta... tosta noin. Ootas. Joo. Noin. Saadaan uusi materia sille. Wind, lightning... mitäs meillä saada sille? Sieltä puuttuu toi fire. Me tarvitaan ekstra... Vai hetkinen, laitaks mä sille sitten sen... Spirit up. Spiritti oli muistaakseni... Eikö spiritti ollut tätä... Niinku magic defense, eikö se oo? Otas nyt. Provoke. First strike. Toi on Airithille kyllä hyvä. Se kerää, se Airithilla on jotenkin tuppaalleen ongelmia saada nopeasti ATP:tä. Se saa ekan palkin tämän avulla nopeasti, mutta se toka palkin täyttäminen on aina sellaisen työ ja tuskan takana. Provoke. Ei, tää itse asiassa, koska Barretti suorittaa sellaista healerin roolia mulla, niin tällä hetkellä provokki ei sillä ole hyvä. Mutta mä voin tietenkin laittaa sen vaan niinku keräämään AP:ta. Se tarvii vaan 100, se ei ole paljon. Mutta jos Barretti on healeri, niin sen ei ole hyvä olla niinku myöskin provota vihollista. Hei, tulkaas lyömään mua, kun mä yritän sitten kästää hiiliä kavereihin. Tietenkin se voi aktivoida Steel Skinin, joka myöskin auttaa siinä, mutta menee aika työlääksi. Niinku pitää olla 2 ATP:tä sitten. Ensin se niinku... Jos se pitää stilskinaa, provokkaa, kerätä ATP:tä ja hiilata, niin se olisi aika työläs skenaario, mutta pitää miettiä. No mitä Snaps? Oh, made your way out here, huh? Mind if I get a shot of you?
I've got the perfect backdrop. Toiko se taustan? Toi vene. Okei. Okay. Under Junon's a fascinating little town. Their water is especially so. I mean the color. This beauty comes at a dangerously high price though. It's worth documenting before it's gone. Anyway, before it's gone. Camera-worthy subjects. Ah, niin, no, niin, tietenkin kaikki lopulta katoaa. No niin. Ha, no niin kuin sanoin, kyllä tonne tulee asia. Already then. Mitä sä myyt? Priscilla. Delfiini. Ah, okei, okay, niin okei, okay, ihan delfiini. Okei, okay, Priscilla, pidetään mielessä. Terve, tää näyttää kirjakaupalta. Hey there, looking to augment your folios? Yeah, maybe. Katsotaas. Elikkä, oh, niin, niin hetkinen, aivan. Joo, tää on vaan niinku päivittämistä varten. Nyt se katsotaan, saadaanko me Tifalle mitään hyödyllistä. Tuolta me saadaan Synergy Ability. Airitin kanssa tekee ton 3 charge ATP gaugein. Täältä sitten saisi ihan vaan. Hetkinen. Hei. Toi on hyvä. Ota, mikä tää? Gale Impulse. Tämä on niin yleishyödyllinen. Me otetaan toi. Tosi hyvä. Tifalla taitaa itse asiassa, olikohan sillä joku bonus jostain jo myös vai oliko se enemmänkin weapon skilli vai jollakin? Katsotaan saaks Airitti mitään hyvää. Enhanced Tempest. Se olisi ihan jees. Cold Front. Magic Attack. Oho! Mä otan nyt ton ekana. Hyvä damage se tällä hetkellä tekee, niin otetaan toi nyt ihan ensimmäisenä, niin ei pääse missään vaiheessa yllättämään semmonen damagen tarve. Varmistetaan nyt, mitä näitä weapon skillejä mulla oli käytössä. Mulla vaan tuli mieleen, että jollakin oli ihan skilli, weapon skilli käytössä, mikä vaikutti. Katsotaas. Joo, kyllä Cloudilla se on. Joo. Joo, yleisestikin se saa ATPtä vähän nopeammin. Mä edelleen on tykännyt pitää Cloudin aina partyssä. Justiinsa, koska tietenkin se on se hahmo, millä sä tutkit, niin se, että se myöskin on aina partissa mukana, kun se on läsnä muutenkin, niin se on aina, niinku, tappelu alkaa aina sitten, että Cloud tekee jotain. Hitto, minne suuntaan sitä nyt tässä se menisi? Pystyykö näille kavereille nyt puhumaan? Ai, Gabe, moro! Noni, ryhdyt sitten töihin, paitaa et saanut päälle. Voiko sulle jutella? Joo, tästä me luettiinkin, sit se upposi.